Moi! Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään me ollaan pitkästä aikaa Miikan kanssa vanhan kunnon herkkujen maisteluvideon parissa. Te olette toivonut tätä ihan sikana. Ja tänään me haalittiin mahdollisimman paljon kaikkia syksyn uutuusherkkuja tänne. Meillä on täällä karkkipusseja, suklaalevyjä, munkkeja, suklaapatukoita. Suklaalevyjä. Siis me jostiin oikeesti 7 kauppaa läpi ja katsottiin kaikki uutuustuotteet, mitä me vaan löydettiin. Ja koettiin saada teille hyvä video. Kyllä, eli ottakaa mukava asento siellä toisella puolella, laittakaa isot peukut pystyyn. Jos me saadaan 5000 peukkua pystyyn tälle videolle, niin me voidaan tehdä lisää näitä herkkujen maisteluvideoita. Pian on tulossa Halloweeni ja kaikkea muuta, niin jos te tykkäätte näistä, niin me voidaan tehdä niitä sitten jatkossa lisää. Joo, mä olin just sanomassa, että on tulossa paljon uutuusjuttuja tässä näin syksyn ja loppuvuoden aikana, niin laittakaa nyt ihmeessä tää peukku pystyyn, niin... Hetkinen, mä näin, että sä siellä et laittanut vielä peukku pystyyn. Ihan ekana meillä on tässä näin pollituotteet. Tää on tää hopeetoppe. Kaikki tätä hopeetoppe, niin pollyt. Ne on nyt tässä samassa miksessä, niin lähdetään maistelemaan. Tykkäät sä noista pollyista niinku ylipäätään? Kyllä, ne on ihan niinku, siis... Niissä on ihanaa se, kun ne on niin hitaasti syötäviä, niin niissä on oikeesti tekemistä ja se pussi kestää vähän pidempään. Yhden leppäajan ainakin. No mutta ne toisaalta myös jää hampaisiin niin silleen inhottavasti. Siis se on inhottavaa, mutta se on niin ihanaa. Nautin siis sä et tiedä, kun ottaa haukun, että lähtekö kokonainen hammas irti. Se on muuta. Hei, mä otan villi. Täällä on niinku kaikessa. On niinku peikeitä ja mustia ja valkoisia. Miikalla nyt, kun on noin tekohampaat, niin voi olla, että sarahtaa kokonainen hammaslaatta irti. Tekohampaat. Ihan oi, ihan on pehmeitä. Mm. Tää on ihan tää valkoinen. Mm. Ne on niin tuoreita. Mm. Mä haluan kyllä uuden. Mä maistan toista makuun. Valkoinen. No. Jatkoa. Nää on 5.5. Ootas. Tässä maistuu hopeetoppeen. Maistaa hopeetoppeen. Ihan hampaisin. Okei, mä sain vihdoin pureskeltua ja syötyä ton karkin ja mä annan tälle 4/5. Toi hopeetoffe ei oo ehkä ihan niin semmonen mun oma suosikki, mutta tää oli ihanan tämmönen piristävä uutuus ja plussaa siitä, että ne oli niin pehmeitä, koska ne oli tuoreita, että ne ei jäänyt niin pahasti hampaisiin. Onks sulla kaikki hampaat tällä? On. Seuraavana meillä on suklaalevy, jota mä oon odottanut kaikista eniten. Itse asiassa me yritettiin etsiä tätä Miikan kanssa jo aikaisemmin ja me ei löydetty, joten me valmistettiin itse. Eli me kuvattiin Miikalle TikTokki tosta joku aika sitten ja nyt me vihdoin löydettiin tää oikea levy, eli tää on Fazerin Avec suklaa. Tähän väliin pakko sanoa, että toi oli ihan älyttömän hyvä, kun me itse tehtiin. Siis tuli todella hyvää. Ja mä sain snapis kuvia, kun ihmiset löysi noita kaupoista. Joo. Niin mä odotan kova linnolle, että onks tää yhtä hyvä kuin se meidän valmistama. Siis se meidän valmistama oli jotain ihan niin älyttömän hyvää. Ja sulle jäi nyt 3 levyä tonne pakkaseen. No ne meni samana iltana. Mä menin kotiin, niin mä olin vaan se, voi vitsi, tois pitää ottaa 1 levy itelle. Okei, nyt toivotaan, että tää on yhtä hyvää. Meidän oli parempaa. Meidän oli, koska me saatiin itse päättää, kuinka paljon me laitettiin niitä pastilleja. Ne oli isompia, niitä oli paljon. Mut pakko sanoa, että tää on hyvä myös. Mut kyllä se meidän voitti. Ja tottakaa ohjaa talteen tossa videossa. Okei. Okay. Kyllä tää menee niinku hätä. Hei, meidän pitää alkaa myymään sitä meidän omaa. Laitetaan tuonne pihalle semmonen koju. Joo. Myydään sieltä. Mä annan tälle 3/5. Vanna 3/5. Mä oon oikeesti vähän pettynyt tähän. Mut se johtuu siitä, että me laitettiin sen meidän juttuun niin paljon niin pastilleja. Niin. Siis se oli ihan 7/5. Se oli 10/5. Nyt meillä on testissä Dumlen laku. Laku ja Dumle. Vois se olla hyvän makusta? Oho. Mä veikkaan, että tää on joku ihan super uusi, koska mä en oo missään nähnyt niinku somessa, että kukaan olisi maistanut tätä. Kommentoikaa alas muuten, jos olette maistanut jotain näistä ja teidän omat MP:t. Mutta... Tykkäät sä Dumlesta? Tykkään, mutta tää patukka vähän ihmetyttää mua. Dumle oli ihana silloin lapsena, kun söi niitä Dumleja. Ja sä pystyit muotoilemaan Dumlesta semmoset. Ei saa silleen, että sä muotoilit sitä. Elikkä tää on niinku tän näkönen. Ei tää oo mikään laku. On toi vähän laku. Dumle originaal. Voiks tätä sanoa lakuks? Mun mielestä tää on laku. Tää näyttää ainakin ihan lakulta. Onks se hyvä? Mitä tää niinku on? Ei tää on laku. Lakussa on välillä tämmönen pinta.
patukka. Vähän hassu patukka. Maistuu vähän kumilta. Mm. Eiks maistu? Tää on tosi... Siis mä... Tää maistuu dumlelle, mut mä en tykkää koostumuksesta. Joo! Mä en tykkää koostumuksesta yhtään. Siis tää kuori maistuu ihan semmoselta liivatemuovilta. Mm. Ja toi sisus maistuu siltä perusdumlelta, joka on hyvä. Mut se on vähän jauhoinen toi sisus. Ja siis tää koostumus ja varsinkin toi muovinen juttu tossa päällä, niin mä en tykkää tästä yhtään. Siis tää on niinku dumlen pilaus. Tää on pilaantunut dumle. Niin joka on, on päällystetty kontaktmuovilla. Ai kauhea. Joo, ei jatkoa. Tää ei saa 1/5. Mä annan kans 1/5. Siis tosi kiva idea. Mä olin innoissani tästä. Mutta ulkopaketti, tai tää ulkonäkö on ihana. Mika yrittää keksiä vikatkin positiivisen rippeet tästä patukasta. Seuraavana meillä on kauan odotettu SMX ja X ja X All Stars. Ja mä näin näitä eka kertaa, kun mä olin kesällä Oulussa. Ja sen jälkeen mä oon yrittänyt metsästää näitä Helsingistä. Ja tänään mä löysin tän pussin myös mun lähikaupasta. Mä niin toivon, että tuolla on ne mun kaikki lempijutut. Eikä silleen, että se on ne, miten se on ne kaikki, mistä et tykkää kaikissa pusseissa. Se olisi ihan kauhean. Eli niinku SMX on ne, onks ne perushedelmäne? Miks on hedelmä ja mustia? Joo. Ja sitten on missä X, jotka on hirveitä. On niin hyviä! On parhaita! Hei, kommentoikaa alas, tykkäättekö te enemmän SMX:stä vai missä X:stä? Me ollaan team missä X. Joo, me ollaan team missä X. Mut tässä pussissa yhdistyy nyt nää kaikki neljä. Mä niin toivon, että on ne hyvät jutut kaikille. Mitä nää on? Mä en ikinä nähnykään näitä. Missä X? Missä X? Löytyy. No on siellä jotain. Mä maistan semmosen kirpeä ja ei kirpeä yhtä aikaa. Ja mä maistan semmosen, mitä mä en oo ikinä maistinut. Esim toi. No on niin parhaat nää kirpeät. Hä? Mä en oo ikinä edes nähny näitä. Mitä näin kuva? Tää on kans jotain suklaita. On sukkula. Ei mut siis hei, kattokaa kuinka valtava tää pussi on. Ja se on ihan jättimäinen. Sitten meillä on testissä tämmöset uutuussalmiakkimunkit. Eiks tää oo fasu? On. Se on Fatserin panteri. Uutuussalmiakkimunkki, a.k.a. Fatserin panterimunkki. Siis, mulla on niin kovat odotukset, että tää on pakko olla hyvä. Ja nyt kun Halloween tulee, niin näähän niinku menee teemalle. Mut missä se toinen on? Miksi siellä on vain yksi? Sä oot syönyt täältä yhden. No, tää on mulle. Mikä sun siis, MP oli? Mun ei tarvii edes maistaa sitä. Mä voin sanoa, että se oli 5/5. Maistaa täällä videon lyhyen. Siis mä en malttanut ostaa, kun Mikael kesti niin kauan tulla tänne. Ja mä himoitsin koko päivän tota. Niin voi olla, että mä söin sen. Ei oo totta, että sä söit yhden. Mä en edes tajunnut aluks. Voi, tää on pakko olla hyvää. Ihana. Ihana. Tää liikku tää sisällä on ihan älyttömän hyvän makuista. Liikku. Mikä tää on tommonen sisätäyte? Se oli vaan hauska sanavalinta. No. Siis kaikki Fatserin munkit. Mikä se on se alkuperäinen? Eikö se ole se pinkki? On se Berliinin munkki? Joo. Siis nää on ihan parhaita. Ja niiltähän on tullut kaikkia muitakin niitä nyt. Tutti Frutti ja... No. Sitä me ollaan syöty. Joo. Tää on ihana makuista. Okei, mä tajun. Onks mun mustaa suussa? Nei. Seuraavaks meillä on Fatserin uutuus. Onks tää kaikki melkein Fatseriin? No kyllä tuolla tulee kohta muutakin. Meillä on tällainen sitruunajogurtti suklaapatukko. Ja tää kuulostaa siltä, että mä en usko, että mä tuun kauheasti tykkäämään tästä. Siis Fatserin sininen suklaa on kyllä aina niinku ihan super jees, mut toi sitruunajogurtti. Niin. Mun tulee mieleen, että mulla on viime jouluna testattu jotain. Ollaanko? Ollaan jotain. Onko ne ollut niitä konvehteja? No niitä konvehteja. Joo. Tää on ihottoman makunen. No ihan taas nyt uus. Se on vaan patukka muodossa. Tääks sulle maistu. Mä annan 2/5. Mulla tulee edelleenkin se leivos mieleen. Tietää. Kauhean makeata toi sisusta. Mä annan tälle 1/5, en oo. Okei, mä annan 1/5. No jos tykkää sitruunasta, niin mikäs siinä? Vähän villi. Jotta tää meidän video ei ole yksi iso Fatserin mainos, niin siirrytään kilpailijaan, eli Marabuun. Ja Marabuulla on tullut uutuus Cookie Dough suklaa.
Mikä on cookie dough? Eikö se ole semmonen taikinapala tai semmonen? Miksi se sanotaan? Eikö se ole taikinapala? Voi olla muuta. Tai niinku, siis se on semmonen niinku, ei kypsä taikina. Semmonen, niin onkin joo, semmonen... niin onkin joo. Sitähän on Ben & Jerry's. No ai siellä. Kyllä, tuttu juttu. Kauhe sanoo, kun mä tykkään tästä suklaasta muutenkin, mut en mä kyllä tätä makuu ostais. Tää ei maistu oikein miltään. Tää on vähän kuin täällä olisi jotain kumia välissä tai jotain. No joo, on tää ihan hyvä, mutta ei, älä tuhlaa tähän, älä osta. Nyt tää tuli tää jälkimaku. Ihan superhyvä. Ai oo. On! Ihan superhyvä. Mut se ehkä saisi olla enemmän sitä cookie dough makua siinä. Siinä silti maistuu aika paljon vaan se pelkkä marabou suklaa. Mä olisin kaivannut semmosia niinku pieniä kökköjä sinne. Hei, pitääks meidän tehdä tääkin suklaa itse? Joo! Nyt me ette kyllä katsoa meidän TikTokin, me tehdään näitä itse. Joo, me ollaan tehty sitä, mikä sen suklaan nimi oli? Avec. Avec suklaata itse paremmalla menestyksellä ja seuraavaksi tehdään cookie doughta. Joo, uudelleen luodaan toi suklaa, me tehdään siitä niinku oikeesti hitti. Mikä sulla oli arvosana tälle? 2-5. Mä annan tälle 4-5. Oho. Ja kannattaako me sitten tehdä sitä TikTokia? Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on suoraa Turkista maahan tuodut Turkish Pepper. Turkish Pepper Choco. Ja mä rakastan Turkin pippureita, niitä hedelmä, sinisiä, oransseja ja punaisia, siis ne on aivan parhaita. Mutta miltä voi maistua suklaaversio? Onks näillä yksittäispakkauksessa? On. Siis tästä mulla on tosi isot odotukset. Katsoikohan mulla hammas? Siis... Näistä kestää ihan sikakauan aikaa syödä yksi. Mutta siis, ne on ihan sikahyviä. Nää on kyllä todella hyviä. Siis ihan sairaan hyviä. En oo koskaan miettinyt sen sisällä, kun laittaa suklaa. Siis toikin on niinku tosi jännä toi maku. Tosi erilainen, mitä on ikinä maistanut. Siis mietin, ne tyypit vaan keksii siellä uusia tämmösiä makeisia silleen, ne vaan sekoittaa vanhoja. Hyvin tulee oikeesti ihan hyvän makuisia. Hei, Fatser, me halutaan teille töihin. Tässä on avoin työhakemus. Ottakaa meidät sinne maistelijoiksi. Olisi ihan unelmaduuni. Hei, mä annan näille oikeesti 5/5. Mun mielestä tää voi olla ehkä jopa paras näistä tän videon. Mä annan myös 5/5. Tässä alkaa olla kaikki tän videon maistelut. Täällä oli paljon hyviä uutuuksia. Muutama sellainen, mitä ei varmasti tule ostettua enää uudestaan. Ja toivottavasti jokainen teistä löysi ehkä jotain uutta, kivaa testattavaa syksyksi nyt kun illan pimenee. Niin voitte käpärillä sitten sohvan tai sängyn mutkaan syömään näitä. Mikä oli sun niinku ykköstuote näistä? Nää. Mihin sä petyitte niitä? No siihen Dumle-pötkylään ja sit siihen Avec siihen. Okei, okay, mun ykköstuote oli se munkki. Joo. Ja mä petyin myös se Dumle-pötkylää. Kyllä. Se oli kyllä ihan kauhe. Et mä oon tosi pahoilla, kuka se nyt ikinä valmistui, mut epäonnistui. Tän videon voittaja. Mä en muista, miten tää menee. Hei, kiitos, että katsoit videon tänne asti. Jos haluat nähdä lisää näitä herkkuja maisteluja, niin siirry Miikan kanavalle. Me kuvattiin sinne kakkososa, jossa me maistellaan lisää syksyn uutuusherkkuja. Mutta jos sä katsoit videon tosiaan tänne asti ja näet tän, niin kommentoi tän videon salainen sana, joka on... Pötkylää! Pötkylää sen hirveän daim-pötkylän, eikun tumme-pötkylän mukaan. Ja tässä tulee vielä edellisen videon salaisen sanan kommentoille shoutoutit. Hilla kommentoi kebab. Tää video oli ihan super kiva. Hyvä Hilla. Kiitos, te olette ihan parhaita. Kiitos, että jaksatte katsoa. Muistakaa laittaa ne peukut pystyyn. Tilaa mun kanava tuolta alhaalta. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moi! Siis mä huomasin vasta nyt, kun mä tulin sammuttaa tätä kameraa, että kattokaa kuinka vinossa nämä taulut on. No te nyt varmaan olette nähnyt sen siitä videolta.